Mitä nyt tehdään, kun kerran ollaan kylillä? Käytäisikö muuten siinä uudessa kahvilassa? Mikä sen nimi on, etten ole vaan käynyt? En muista tarkkaan, olisiko ollut joku Tobin kahvila? Tobin, en ole käynyt. No mennäänkö? Mennään vaan. Tämä tässä. Joo, en ole kyllä käynyt. Päivää, oletteko menossa tuohon kahvilaan? Joo, kyllä ollaan. Okei, se on todella hyvä paikka. Oletko käynyt siellä? Joo. Okei, ihanat kissat sulla. Kiitos. Tämä on Minni ja tämä on Sile. Mutta mepäs nyt jatketaan. No niin, mennään. Joo. Vau, wow, tosi hieno. Minä tiloisin sudenkorennon. Joo, niitä taitaakin olla tässä valmiina täällä. Älä hyllyssä niin. Olkaa hyvä. Teidän ruokanne, olkaa hyvä. Kiitos. Ja teidän juhlakakkunne, olkaa hyvä. Kiitoksia. Mä en oo syönyt tänään ainakaan vielä mitään muuta kuin vähän aamupalaa. Sama, mennään ja tilaamaan. Joo. Moikka. Päivää. Hei vai, mitäs teille saisi olla? Mä otan vaikka croissantin ja spritein. Mä otan vaikka pienen kuppiin naksuja ja sitten ton jääsmoothien. Hyvä on, voitte mennä pöytään. Minä käyn tekemässä tilauksen. Mennään tähän. Joo. Kato, meidän ruuat tuleekin jo. Onpa ne nopeita. Hyvää ruokahalua. Kiitos, kiitos. Nyt kyllä kelpaa. Joo. Kunnes Kiira ja Karla olivat syöneet. Ei tulisi kyllä enää mieleenkään syödä. Ei. Tosi pienet annokset ja näin täyttäviä. Niinpä, ja vielä tosi halpoja. Viedään nyt nämä meidän astiat ja käydään maksaan. Joo. Me tultiin nyt maksaa. Joo, se olisi teiltä kummaltakin 2 euroa. Joo. Olkaa hyvä. Kiitos. Ja tervetuloa uudelleen. Totta kai. Heippa. Heippa vain. Oli kyllä tosi hyvä kahvila. Joo. Kello on jo sen verran, että mentäisikö jo meille? Joo, mennään vaan.